me nyt olla ton edessä? Joo. Thank you.
Näin. Niin lähelle kuin tosta mahdollista. Tervetuloa nyt Tellero Koivisto ja Anne Mattson. Taitaa olla niin, että Sylvään koulun juhlasalissa on tänään yleisöennätys. Luulen niin. Tellero Koivistoa ei takuulla teille, hyvä yleisö, tarvitse millään tavalla esitellä. Mitä suurimmalla varmuudella te olette täällä hänen takiaan sen takia, että halusitte nähdä, kuulla ja tuntea. Ihan tähän alkuun tämmöinen välttämätön selvitys. Kun huhtikuussa hänelle soitin, että tämmöinen minut oli valittu tähän sitten keskustelijaksi ja haastattelijaksi, niin tämän Sastamalan kirjapäivien merkeissä, niin hän teki kanssani sinun kaupat puhelimessa. Ja näin ollen minulla oli sitten ongelma tässä vähän myöhemmin, että huhtikuussa tai tällä viikolla soitin, että mitenkä me täällä sitten käyttäydymme, kun yleisö edessä nyt ei ole sopivaa, että sinutellaan Tellero Koivistoa, tai sitten tulee semmoinen fiilis, jos me sinuttelemme, niin jaha, te jäätte ulkopuolelle ja me olemme vain tässä. Hän sanoi ilman muuta, että kyllä sinutellaan, että siitä on yksi ainoa poikkeus. Saat puhutella minua ihan miten haluat, kunhan et käytä koko nimeäni, etkä sano Taimi Tellervo. Pari pientä muuta tiedotusta, jotka minut pyydettiin sanomaan. Jos ette pääse tänne sisään, niin tämä keskustelu on kuultavissa kaiuttimista tuolta ulkopuolelta, että tiedoksi myös sinne ulkopuolelle, jos on tunkua tänne sisälle. Ja netissä, YouTubessa tämä on myöskin nähtävänä. Ja sitten vielä erikseen kello 14.15 tämän tilaisuuden jälkeen, kun alkaa seuraava ohjelma, niin tietokirjojen kirjailijoiden puheenjohtaja pyysi minua sanomaan, että siellä on tietokirja haastateltavana Helena Petäistö, ei Antti Reini, kuten siinä ohjelmassa lukee, että Helena Petäistö sitten. Ja nyt siirrytään tälle puolelle asiaa. Kun mietin tätä asiaa, Tellero Koivisto, niin ensimmäiseksi minulle tuli mieleen se, että kun kirjoitat tässä elämäkerrassa, jonka Anne Mattson on kirjoittanut tämän monen tunteman kirjeen, ilman avioliittoa Mauno Koiviston kanssa ei tätä kirjaa suunniteltaisi. Näinkö on? Näin on. Kyllä näin, kyllä näin on. Se on ihan selvä. Sitten toinen asia, joka minua huvitti suunnattomasti, on se kirje. Anne Mattson on otsikoinut tämän luvun, kuka Tellero Koivisto on, paitsi miehensä puoliso. Ja tässä on ote, Tellero, sinun tulevalle aviomiehellesi kirjoittamasta kirjeestä 7. päivänä maaliskuuta 1952. Loppu tulee myöskin alituisista itsesyytöksistäni. Minusta tulee huono aviovaimo. Eräs viisas kaveri sanoi minulle tänään, että aliarvioin itseäni. Jos aina vain ajattelen, että minusta ei ole siihen eikä siihen, niin ei minusta myöskään siihen ole. Tästä lähtien yritän ajatella. Minusta ei tule yhtään sen huonompi vaimo kuin kenestä tahansa toisestakaan. En ole niin tyhmä, etten oppisi laittamaan ruokaa ja parsimaan vaatteita. Huom, parsimaan vaatteita varmaan. Moni muistaa tämän asian. En niin laiska, etten viitsisi siivota ja mitä makuun tulee, niin siitä ei minua ole kukaan moittinut. Miksi en myöskään oppisi olemaan hyvä toveri?
Tellervo tai Telle, kuten sinä pyysit itseäsi nimitettävän, niin miksi noin ankarat ajatukset itseä kohtaan silloin nuorena morsiammena? Ja nyt otetaan se mikrofoni sitten ikään kuin näin lähelle. Noin. No, ne oli jo nuorena ja semmoisena ne on pysynytkin. Telle, sinä viet sanat suusta, tässä tulee mykäksi kohta. Oliko sinulla sitten, tai voiko sanoa niin, kun tämän kirjan olet lukenut, että nuoruudessa koetut hankalat asiat olivat aiheuttaneet jossain määrin huonoa itsetuntoa? Voitko sanoa sitten jälkeenpäin näin? Niin, ei kai itsetunnon kanssa synnytä, kai se jossain vaiheessa sieltä sitten kehittyy tai huonoksi tai hyväksi, mutta sanotaan niin, että kyllä minulla se vähän puutteellinen tai vajavainen on ollut, mutta sitten joskus menee överiksi sitten taas, että se on tasapainossa. Me voidaan varmaan olla siitä samaa mieltä, että on tasapainossa, ei mennyt överiksi. Tämä parsiminen, se nyt on yksi semmoinen asia, mikä ehdottomasti nousi esille. Ja nyt ihan äskettäin luin jostakin, että eihän niitä sukkia kannata parsia, kun niitä saa ostaa ikään kuin uusia. Mielessäni protestoin. Mitä mieltä olet parsimisesta tänä päivänä? Pitäisikö vielä parsia, että oppisi jotain? Täytyy nyt tässä suuren kuulijakunnan edessä tehdä tunnustus. Minä en ole koskaan parsinut sukkia. Sitten täytyy sitten sanoa, että istun ilmeisesti henkilön vieressä, jolla on tämä median käsittelytaito. Kaikki ovat varmoja, että olet parsinut lukuisia sukkia ja varsinkin miehesi sukkia. Minä voin vielä täydentää tätä, tai todistaa, että minun ei tarvinnut parsia sukkia, koska miehelläni oli opettaja täti, vanha piika, ja hän toi miehelleni aina varsinkin jouluna ja syntymäpäivänä niin tämmöisiä harmaita tai ruskeita villasukkia, niitä meille riitti. Ja, mutta sitä paitsi niin hän opetti Mauno Koivistoa jo ennen minun ilmestymistä kuvioihin, niin hän opetti parsimaan. Ihan sillä tavalla, kun mitä nyt sukkia parsitaan, mutta myöskin sillä tavalla, että sen näyttää niin kuin se ei olisikaan parsittu ihan siis niin kuin sillä tavalla, että miksi minä olisin yrittänyt parsia sukkaa. Toisin sanoen tuleva tasavallan presidentti oppi korukirjontaa jo varsin varhain. Jos sen verran, Anne Mattson, sinua tuon tässä esille, eli toisin sanoen sinä olet tämän kirjan kirjoittaja ja kirjoitat siinä alussa esipuheessa, että Tellervo Koivistoa oli pyydetty monta kertaa kirjoittamaan itse tai kirjoituttamaan elämäkertansa ja Telle sinä olit kieltäytynyt, että miten katsot, Anne Mattson, että sinä onnistuit tai kenen idea tämä sitten loppujen lopuksi oli? No joo, tätä on multa usein kysytty, että oletko sukulainen tai miten olet päässyt tällaiseen asemaan, että kirjoitat presidentin puolison elämäkertaa. Ja olen aina todennut, että tämä on ollut siis täysin mun oma henkilökohtainen hanke, tämä kirja. Mä olen aikaisemmin kirjoittanut Sylvi Kekkosen elämäkerran ja Seelasellan elämäkerran. Ja tässä oli jo kaksi aika mahtavaa naishenkilöä
joista olen kirjat tehnyt, niin kun sitten pohdin, että nyt olisi aika kolmannelle elämäkerralle, niin kuka voisi olla sopiva kohde. Ja tämä yhdistyy sillä tavalla hauskasti noihin Rouva Koiviston pakinoihin. Siellä erässä pakinassa hän kirjoittaa, että jos lähettää kirjeen ihmiselle, niin voi olla melko varma siitä, että se tulee perille ja se tulee vielä luetuksi. Ja tämä oli jo aikaa ennen sosiaalista mediaa ja WhatsAppia ja niin poispäin, niin mä tartuin tähän samaan menetelmään vielä tietämättä mistään pakinoista siinä vaiheessa mitään. Ja lähetin kirjeen ja kysyin, että mitä hän ajattelisi tällaisesta hankkeesta. Ja mitään vastausta ei kuulunut, lähetin uuden kirjeen. Ja sitten hän vastasi, että jos tulisi jonkinlainen jäsentely, niin sen perusteella voi sitten sanoa. Ja ilmeisesti tämä mun jäsentely sitten onnistui vakuuttamaan, että tässä ei ole sensaatiokirja tai joku muu outo hörhöjuttu, vaan ihan mun ajatus oli alusta alkaen, että kaikki mahdollinen arkistotieto ja lähteet kaivetaan esiin ja niiden varassa rakennetaan ja elämäkerrassa olennaista on myös yhteiskunnallinen konteksti. Ja tämän halusin siihen tuoda ja ehkä siinä jäsentelyssä sitten se kävi ilmi, kun myöntävä vastaus tuli. Mutta siis täysin yksityistä ajattelua, ei ole kustantajan toiveesta tai kenenkään mukaan toiveesta, vaan ihan oma juttu. No niin, Telle, puhuuko tämä Anne Mattson nyt totta? Mikä oli se vipu, joka käänsi sinut hänen puoleensa, että hän kirjoittaisi tämän elämäkerran? No kyllä hän aivan totta puhui, enkä tässä tietysti voisin muuta väittääkään, mutta tietysti myöskin kun ikää kertyi näin paljon, niin olisi ollut se vaara, että ei kukaan enää olisi pyytänytkään. Nyt me pääsemme jutun juurelle, eli satakuntalaiseen huumoriin. Minun täytyy sanoa, kun täällä aina silloin tällöin tapaa uskaliaita ihmisiä, joilla on semmoinen teepaita päällä, jossa takana lukee: olen lukenut Voltaire Kilven Alastalon salissa. Se on kunnioitettava saavutus. Minä en ole koskaan vielä päässyt niin pitkälle. Eli toisin sanoen ainakin sillä tavalla satakuntalainen huumori on ollut minulle aika outo asia ja sillä tavalla vieras, mutta nyt on ehkä paras kysyä Anne Mattsonilta. Sinä olet tätä nyt tietyllä tavalla selvittänyt tässä kirjassa. Miten sinä luonnehtisit satakuntalaista huumoria, kun sen yksi käyttäjä istuu tässä keskellämme? No mä tietysti joudun lainaamaan Sinikka Linkomies Pohjalaa, joka sanoi, että karu, juro ja lauluton. Tällainen on satakuntalainen ja ehkä täällä salissa moni voi myöntää tai kiistää. Mutta se, minkä takia mä tähän satakuntalaisuuteen pureuduin, niin oli se, että halusin nähdä, millaista sukutaustasta Tellervo Koivisto tulee. Ja mulla oli paljonkin sen kanssa työtä, että selvitin näitä erityisesti hänen äitinsä juuria tai luonnetta ja ominaispiirteitä ja sitten laajemmin perhettä. Sieltä mun nähdäkseni ihmisen käyttäytymispiirteet ja luonne pitkälti tulee niistä ihmisistä, joiden parissa hän on kasvanut. Mitä sanot Telle, jos mietit lapsuuden kotiasi ja äitiäsi ja isäsi, joskus sitä ulkonäön perusteella tai sitten luonteen perusteella kysytään tai sanotaan ihmisestä, että tulee enemmän äitiinsä tai tulee enemmän isäänsä. Mitä sanot omalta kohdaltasi? No ulkonäön puolelta tulen kyllä äitini sukuun, mutta ehkä ajattelutavalta niin taas isän enemmän.
Isäsi hän eli pitkän elämän. Sen sijaan sinun äitisi kuoli juuri silloin, kun olit menossa naimisiin Mauno Koiviston kanssa. Jouduttiinko oikein häitä vähän lykkäämään sen takia? Äitisi kuoli syöpään sitten vuonna 1952, hän se oli. Ja sitten myöhemmin maaliskuussa, seuraavassa maaliskuussa vasta menit naimisiin. Sitten on tämä kuuluisa ensitapaaminen, ja siitä aika moni varmaan on kuullut ja lukenut, mutta kun sinä olit sitten päässyt ylioppilaaksi Lauttakylän yhteiskoulusta vuonna 1949 ja aloittanut opinnot sitten Turun silloin ihan uudessa kauppakorkeakoulussa, niin sitten tuli erään itsenäisyyspäivän aatto 5.12.1950. Sinä olit fuksityttö ja olit matkalla ylioppilaskunnan tansseihin ja ovi oli kiinni ja oven edessä seisoi sitten sellainen pitkän huiskea nuori mies. Mitä sitten tapahtui? Hän kääntyi ja marssi siitä alas Auran sillalle, Kasken sillalle. Mutta palasi takaisin ja näki, että siellä se tyttörasso vielä seisoi ja tuli kysymään, että lähdettäisikö hakemaan tansseja jostakin muualta. Ja siitä se alkoi. Lähdettäisiin hakemaan tansseja jostakin muualta. Sanot kuitenkin tässä kirjassa, että se ei ollut ihan rakkautta ensisilmäyksellä, koska miehen piirteet olivat vähän kuin kirveellä veistetyt. Eikö näin ole? Minun sukupolveni viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä pitkän huiskea ministeri esiintyi jatkoaikanimisessä ohjelmassa ja kertoi tämän nyt jo monta kertaa esille tulleen asian sitten, kun Lenita Airisto kysyi, että kun minä olin maitokaupassa, niin siellä kaikki mammat ja mummut puhuvat siitä, että miten kauhean mukava ministeri meillä nyt on, mukavan näköinen, ja sillä on se hiuskiehkurakin tässä, niin oletteko tietoinen tästä, kysyi Lenita Airisto omaan tyyliinsä, ja Mauno Koivisto vastasi, olen siitä tuskallisen tietoinen. Se minusta kuvaa jos se kuvaa sitten varmaan varsinaista suomalaista huumorintajua, onko näin? No, hänellä oli taito aika nopeasti tajuta tilanne ja käyttäytyä sen mukaisesti. Mä sanoisin, että siinä on sitten toinen henkilö, jolla on tämä sama taito kyllä ihan varmasti. Mä hyppään nyt mielelläni vähän tässä sinne kohtaa, mitä ajattelin, koska moni on teistä lukenut, varmastikin vanhempi polvi joka tapauksessa, näitä Suomen Kuvalehden Rouva Koiviston päiväkirjapakinoita. Ja minäkään en tiennyt ennen kuin Anne Mattson sitten auttoi kirjassaan, niin miten tämä alun perin lähti liikkeelle, tämä päiväkirjojen teko sinne Suomen Kuvalehteen. Johtui varmaan siitä, että mä olin silloin nuori opiskelija ja silloin Suomen Kuvalehti oli sen verran kallis hankinta, että se tuli luettua aina silloin tällöin. Ja siinähän kävi ensin niin, että päätoimittaja Leo Tujunen oli keksinyt tämän idean Englannista, jossa paikallinen tämmöinen pilalehti kirjoitti Harold Wilsonin puolison nimissä ikään kuin näitä pääministerin rouvan päiväkirjoja. Ja itse asiassa Suomen Kuvalehti julkaisi sitten ensimmäisen pakinan ihan tietämättä mistään. Mitä silloin sitten tapahtui, kun sinulle tuli tämä tieto, että siellä on rouva Koiviston päiväkirja ja sinä et tiennyt tästä mitään? Tietysti menin ensin ostamaan lehden, koska meille ei silloin tullut sitä ja luettua, tietysti se otti vähän luonnolle, kun siinä oli
ministerin rouvat, joihin silloin lukeuduin, niin pistetty lörpöttelemään niin kuin mukamas kampaajilla ja kaupoissa ja muuta, niin mitähän ne muuta kuin jotakin ei-järkevää ne puhuvat. Ja menin saman tien nostamaan ihan tavallisen, muistaakseni kuvallisen postikortin ja jatkoin samalla tyylillä, osoitin päätoimittajalle ja jatkoin samalla tyylillä sitten, mutta valitettavasti niin en tullut ottaneeksi kopioa silloin ja enkä muista mitä siihen pistin, mutta en minä haukkumakirjoitta pistänyt, vaan jatkoin kuitenkin samalla tavalla jotakin mielestäni älykästä. Ja jostain syystä se sitten tehosi niin, että sieltä tuli aika nopeasti sitten päätoimittajan puhelinsoitto ja ehdotus. No, tässä mielessä Anne Mattson vähän auttoi tämä. Tosiaan tämä kortti, sitä ei ole kopiota, mutta Anne Mattson, sä kirjoitat näin täällä, että Telle Koivisto on myöhemmin muistellut sitten Eeva-lehdessä näin. Teksti kuuluisi suurin piirtein näin, mitä hän kirjoitti päätoimittaja Tujuselle tässä kortissa. Rakas päiväkirja. Tänä iltana Manu oli jälleen kutsuttu televisioon. Luin Suomen Kuvalehdestä, että tällainen palsta on aloitettu. Yritin soittaa hänelle, että hallituksen pitäisi ryhtyä toimenpiteisiin sensuurin palauttamiseksi maahan, mutta hän ei tietenkään vastannut, harjoitteli vissiin hovietikettiä, koska Tanskan kruununprinsessa pari vierailee täällä. Prinssi kuuluu olevan komea mies, joten Manulla on vaara jäädä toiseksi. Siinähän sitten Anne lisää, siinä Telle Koivisto ilmoitti rivien välissä mielipiteensä asiasta ja postittiin tämän kortin samaan tien. Siellä ilmeisesti ymmärrettiin Suomen Kuvalehdessä satakuntalaista huumoria, koska Leo Tujunen sitten sai sinut ylipuhutuksi. Sä joutui ilmeisesti aika pitkään kuitenkin puhumaan sinua yli, että rupesitko itse kirjoittamaan. Ja sitten, kuten musta on jännittävä kuulla, että kirjoitit heti, kun olit suostunut, niin 3 pakinaa yhteen menoon. Puhkesiko runosuoni? No ilmeisesti näin tapahtui, koska en minä nyt kirjoittaisi sitä yhtäkään pakinaa nykyisin. Ehkä oli jäänyt jotain hampaankoloon ja avautui kanava, josta pääsee sanomaan. Niin varmasti, mutta siitä me olemme sitten saaneet kyllä nauttia moneen kertaan. Mikä sinut sitten kuitenkin, sanoit, että et ollut kirjoittanut kouluvuosien ja opiskeluvuosien jälkeen yhtään mitään. Paitsi kirjeitä. Paitsi kirjeitä, joo. Tosiaankin tässä kirjassa on ihan oikeita rakkauskirjeitä, joita Tellervo Koivisto ja Mauno Koivisto lähettivät toisilleen, tai vielä silloin Tellervo Kankaanranta. Tämä veisit kuitenkin mukanaan. Ja voin sanoa, että pakinoitsija Bisket, Seppo Ahti, jonka varmaan hyvin moni Ilta-Sanomista tuntee, niin teillä on kanssa ollut pientä kirjeenvaihtoa joistakin epiteeteistä, mitä Seppo Ahti Bisket on kirjoittanut. Mutta Seppo Ahti sanoi, että sinä olet kuule Tellervo Koivisto paljon parempi pakinoitsija kuin minä. Ja minun mielestäni se on aika paljon Bisketiltä sanottuna, kun hän on niin mainio kirjoittaja kuin on. Eli löysitkö sitten itsestäsi ihan uuden puolen, kun niitä päiväkirjamerkintöjä sitten Suomen Kuvalehteen kuitenkin syntyi? Veikö homma mukanaan? No ei se minusta vasten mielestä ainakaan ollut, että kyllä usein kävi niin, että aiheet löytyy yllättävän helposti ja myöskin juttu syntyi helposti. Ja
Ja joskus tietysti päätin, että nyt tämä saa riittää, mutta jos olisin ollut kirjoittamatta kuukauden, niin varmasti olisi kaivannut jo. Vei siis mukanaan. Mutta toisesta pakinasta pieni ote vielä. Tämä on myöskin mainiota tekstiä, koska olit ilmeisesti siitä Suomen Kuvalehden kirjoittamasta ensimmäisestä pakinasta hyvin nopeasti äkäännyt, mikä on se tyylilaji. Ja tämä toinen pakina käsitteli henkilökohtaista kotirouvan teemaa, johon voidaan tämän jälkeen sitten palata. Näin hän kirjoitti. Tässä jonain iltana, kun jälleen podin vain kotirouvatautia, sanoin Maunolle, että oikeastaan voisin kutsua itseäni tiedotussihteeriksi, kun kerran päivittäin joudun sellaista työtä tekemään muodossa tai toisessa. Ajatellaanpa tätäkin viikkoa, sanoin. Tiistaina puolustin maatalouspolitiikkaa maitokaupan myyjän hyökätessä kepua vastaan. Torstaina niillä kutsuilla sanoin pitäväni Ele Aleniusta erittäin sympaattisena ja Hertta Kuusista älykkäänä ja charmikkaana, kun minua jälleen kerran ärsyttivät ihmiset, jotka jakavat meidät hyviin ja huonoihin puoluekannan mukaan. Näissä merkeissä neuvottelut tämän toisen osapuolen kanssa, siitä tiedotussihteerin palkasta tarkoittaa. Näissä merkeissä neuvottelut jatkuivat myöhään yöhön ja vasta puolen yön tienoilla päästiin molempia osapuolia tyydyttävään sopimukseen. Minä sain taskurahojen korotuksen Liinamaan sopimuksen mukaan. Mauno sai osapäivätiedotussihteerin. Tässä on osapäivätiedotussihteeri. Ja tästä nyt sitten päädytäänkin tämmöisen aasinsiltailun kautta yhteen Anne Mattsonin kirjan tärkeistä kohdista tai semmoisista käännekohdista. Anne, sinä kirjoitat, että itse asiassa Tellervo Koiviston elämän käännekohdat ovat toisaalta siellä lapsuuden puolella ja mitä siellä tapahtui, ja sitten toisaalta siinä kotirouva-identiteetin murtumisessa tai sen oman identiteetin hakemisessa, siis 50- ja 60-luvuilla lähinnä, tai 40-, 50-, 60-luvuilla, ei niinkään sitten siellä myöhemmin. Miten olitko turhautunut, tai näin voisi ehkä sitten sanoa, että sinä etsit toista tietä sieltä kotoa eteenpäin, ja yhdeksi osviitaksi löytyi sitten paitsi Betty Friedanin kirja Naisellisuuden harhat, niin myöskin Yhdistys 9, joka silloin 60-luvun loppupuolella perustettiin ja johon sinä sitten liityit. Näinkö se oli, tai mistä johtui tuo pyrkimys, että piti saada jotain omaa? No, ne, jotka ovat olleet kotirouvia perheessä, jossa on vain yksi lapsi, niin ja aika kuluu, vaikka kuinka olisi tapahtumaa ja miehen kautta tapahtuu, niin kyllähän sitä kaipaa jotain vähän niin kuin ihan itse tekemistä, että kyllä siinä oli niin kuin hyvin lähellä semmoinen, että olisi joutunut aikamoisen kriisiin. Oliko sitten niin, että sen aikaiset tapahtumat ja esimerkiksi Elina Haavio-Mannilan tutkimukset, tuotanto ja tämä suomalainen nainen ja mies ja sitten toisaalta tämä Betty Friedanin Naisellisuuden harhat, josta taitaa Anne kirjoittaa, että se oli, tai olet sanonut, että se oli todellinen täräys tai näin, niin mikä siinä aukesi tai kolahti siinä Betty Friedanin kirjassa, joka nyt on naisliikkeen oikein tämmöisiä raamattuja, jos näin voi sanoa? No, alku sai siitä, että nuori yhdistyksen jäsen ja toimittaja, niin hän houkutteli minua tähän Yhdistys 9 mukaan. Ja
jo siihen aikaan niin minä vähän pelkäsin nuoria kouluja käyneitä naisia ja vähän hirvitti mennä mukaan, kun olin vain kotirouva, mutta kuitenkin kun menin sinne, niin siellä huomasin, että paljon on tekemistä sillä alalla vielä, vaikka silloin oli jo niin kuin uraa uudettu, että oli joukko, jotka olivat tehneet sitä perustavaa laatusta työtä ja kirjoittaneet erilaista pamflettia ja kirjaa ja pitäneet yhteyttä lehdistöön ja näin. Mutta sieltä kuitenkin niin sitten tuli näitä tuttavuuksia, joiden kanssa jatkaa. Siitä sai sellaisen käsityksen, miten Anne Mattson sitä tuo esille, että sinä imit sieltä paljon tietoa ja sitten kun tuli erilaisia kohtaamisia taas sinulle tässä puolison ominaisuudessakin, niin veit sitä tietoa ikään kuin eteenpäin ja semmoisiin paikkoihin, missä sitä ei ollut aikaisemmin tiedetty tai saatu. Eli käytit tätä puolissotilannetta ikään kuin hyväksesi. Puolisoni kuului siihen kastiin, joka ei tätä tietoa niin ollut vielä omaksunut. Ja tästä johtui sitten se, että hän vielä vanhoilla päivillään niin saattoi sanoa, kun hän kertoi jollekin minusta, niin hän sanoi, että hän minusta on varsinainen vasemmistolainen. Ja että miten sä tuota perustelet, että no sinua on aina vetäneet ne nuoret radikaalit. Ja kun mä sitten aloin tentata, että miten yhdistää sanan radikaali ja vasemmistolainen, että oli, käsiteltiin näissä yhden asian liikkeissä niin semmoisia asioita, joilla ei nyt välttämättä ollut mitään väriä. Ja semmoisia, jotka tänä päivänä niin ovat aivan itsestäänselviä kaikille niin vasemmalla kuin oikeallakin. Kyllä yhtenä esimerkkinä noita ajoita voin ihan omasta kokemuksestani kertoa, että 60-luvulla naishenkilön oli vaikea päästä ravintolaan yksin tai edes kaksin. Siitä on sitten Aulikki Oksanen esimerkiksi kirjoittanut laulun tai rekstin, jonka Kait Sydenius on säveltänyt, ja sen nimi on Ylistyslaulu Suomen portsareille. Ehkä on parasta, että en laula sitä tässä, mutta kehotan tutustumaan tähän todellisuuteen. Ja ehkä paras esimerkki tuolta ajalta oli se, kun Jörn Donner, joka silloin seurusteli tunnetun ruotsalaisen näyttelijän, jonka nimi apua? Harriet Andersson, kiitoksia eturivi ja takarivikin, Harriet Anderssonin kanssa, niin he eivät päässeet kalastajatorpalle, koska Harriet Anderssonilla oli yllään housuasu. Siis tavallinen housuasu, missä on housu ja jakku. Se oli kyllä parisilaisen Pierre Balmainin tekoa, mutta se ei auttanut. Ja sitten tällä aasinsillalla päästään hattuasiaan. Tässä yhdessä vaiheessa tosiaan Bisket kirjoitti, että presidentin puoliso on maan kuuluisin hatunkantoteline. Ja siitä tuli pieni keskustelu sitten Seppo Ahdin, Bisketin ja sinun välilläsi. Mutta yksi hattu ja montakin on jäänyt minun mieleeni. Ja se oli se ihana, ilmeisesti ihan alkuvaiheessa, sitä presidenttipari taivalta, se espanjalainen tasainen, semmoinen toreadorihattu, musta, ihana.
se oli se ensimmäinen hattu, kun piti siihen virkaan astujaisiin, niin kiireesti hankkia musta puku ja välttämättä hattuja, todennäköisesti hanskat ja muuta tämmöistä. Ja tuota, jostakin semmoinen hattu sitten vaan siepattiin ja kyllä, kyllä se oli näyttävä. Eräs ilmoitti iäkseen 7-vuotias poika, niin kirjoitti, että sulla oli niin hieno hattu, että voisit sä lähettää semmoisen mulle sitten, kun itse käytä enää. Mitä tapahtui? No ainakin se on meitä hävinnyt, että ilmeisesti lähetin. Anne Mattson, ole hyvä. Tämä kirje sen sijaan ei ollut hävinnyt, tämä pojan ihailijakirje, ja se löytyi ja saatiin kirjan kuvitukseen. Niin olikin, joo. Kyllä. Kyllä vai. Se hattu oli niin ihana, että tuota, jos saa kertoa, niin minä en ollut siihen mennessä oikein hattua käyttänyt, olen sitä sukupolvea, mutta tuota, se hattu vei niin mukanaan, että minä sitten jostain löysin hyvin vastaavan näköisen, semmoisen espanjalaisen toreadorihatun. Se oli aivan ihana hattu, mutta sille kävi, en tiedä miten tälle kävi sit loppujen lopuksi, mutta tälle minun hatulleni kävi huonosti. Niin oli Kantelettaren 150-vuotisjuhla, vastaanotto tai tämmöinen juhla suomalaisen kirjallisuuden seurassa. Ja minä olin sitten sinne menossa työkeikalle ja minulla oli se hattu mukana, niin ja sitten tietysti narikkaan pistin sinne hatun ja vaatteeni ja näin. Ja kun minä tulen takaisin, se hattu on hävinnyt. Sitä haettiin kissojen ja koirien kanssa koko suomalaisen kirjallisuuden seuran se juhlaosasto, eikä löytynyt. Ajattelin, että sitten, kun ei muutakaan voinut ajatella, että ehkä joku kanteletar oli tarvinnut sen nyt sitten, nykyajan kanteletar, näin kävi. Mutta tämä hattu, sinä et tiedä, että tämä yhdisti meitä, mutta näin se vain oli. Sitten vielä mielelläni luen yhden otteen täältä. Tämä minkälaista oli sitten tuota ne pakinat, joihin ikään kuin vastasit. Täällä oli tämmöinen, ja tämä on siis Suomen Kuvalehden pakinaa, josta sinä sitten lähdit liikkeelle. Tänään Mauno oli hyvällä tuulella. Hän oli kuullut uusimman kaskun ja kertoi sen minullekin. Se liittyy urkkeihin, verryttelyasuun ja kysymys kuuluu, minkä niminen on naisten vastaava urheiluasu? Vastaus. Hyvät sylvit. Joo. Maunoa se nauratti kovasti ja hän sanoi, että ehkä hänkin on vähän syypää siihen, kun lanseerasi aikanaan hallituksen syntyessä sanan voi hyvä sylvi. Niin, kyllä Mauno keksii nokkela. Hän on, vaikka joku on väittänyt, että hän muka olisi vain tavallinen suomalainen pankinjohtajatyyppi. No, nyt me kaikki tiedämme, että hän ei ollut mikään tavallinen suomalainen pankinjohtajatyyppi missään tapauksessa. Tellervo, sinä olet ollut hyvin rohkea monessa suhteessa ja erityisesti kosketit ihmisten sydämen kieliä, kun kerroit näistä lapsuuden vaiheistasi koulussa ja tästä uskonnon opettajastasi, joka kohteli teitä todella huonosti, teitä pieniä tyttöjä. Ja kerroit myös sitten siitä, miten tämä asia vuosikymmenien jälkeen tuli sinulle esille ja miten jouduit masennukseen. Ja kun tämä alkaa olla jo kansantauti tässä maassa, tämä masennus toisaalta, ja toisaalta se, että kun koulukiusaamisesta puhutaan niin paljon, niin se on sitten toinen tämmöinen asia tässä 100-vuotiaassa Suomessa. Mistä sait sen rohkeuden, että läksit tästä masennuksesta kertomaan ihmisille, josta löytyy vastakaikua sitten heti, sait tavattoman paljon palautetta. Miksi halusit tämän kertoa?
olin silloin siinä mielentilassa, että se masennus ei pysynyt minun sisälläni, vaan minun piti huutaa siitä, että se ei ollut mikään vaihtoehtoinen asia. Mun piti tulla sen kanssa julkisuuteen. Ja se tapahtui sitten silloin ihan 1900-luvun lopulla. Olin juuri täyttämässä 70 silloin. Pakenit, sanoit paenneesi Egyptiin syntymäpäiviä silloin, ja kun tulit takaisin, niin sitten tapahtui minun mielestäni hyvin hellyttävä asia, eli kun näitä erilaisille ulkomaan matkoille yleensä otettiin seurojen mukaan, ja jos sinä olit mukana, niin sinulla oli mukana tämmöisiä seuranaisia, seurahenkilöitä, ja nämä naiset halusivat tavata sinut sitten kuitenkin ja juhlia syntymäpäiviäsi pienemmässä piirissä. Ja he olivat tehneet sitten semmoisen kirjan, jossa kukin oli kertonut omasta matkastaan, mikä tämmöisellä virallisella matkalla heidän mieleensä oli jäänyt. Tämä oli hyvin koskettavaa sinun mielestäsi, ja siinä yhteisessä tapaamisessa kerrot, että sä olit aivan laihtunut, kahvikuppi ei pysynyt kädessä ja kaikki tuli ulos. Te yhdessä sitten itkitte ja sulitte ja kaikki kertoivat oman tarinansa, niin kuin siinä kävi? Kyllä, kyllä. Se oli todella surkea tilanne ja nämä, jotka olivat tämän tilaisuuden järjestäneet, niin he kyllä olivat kuulleet, että olen masentunut, mutta se, mitä he näkivät, niin se oli heistä järkyttävää. Mutta vähitellen siitä sitten päästiin yhdessä niin istumaan ja keskustelemaan ja kumma kyllä, niin siinä jutustelun aikana ilmapiiri tuli semmoiseksi lämpimäksi ja se oli itkua ja naurua puolin ja toisin ja todella parantava tilaisuus tai auttoi siinä tilanteessa. Entä sitten, mitä merkitsivät sitten ne kansalaisten yhteydenotot ja monet naiset kävivät ja kertoivat sinulle ja postia tuli myöskin sitten tästä lapsuuden kauheasta elämyksestä, miten uskonnonopettaja sinua ja muita tyttöjä kohteli, niin ne saman koulun oppilaat ottivat sinuun yhteyttä. Mitä tämä palaute merkitsi? Olihan se lämmittävää huomata, että oli olemassa myötätuntoa ja voi auttaa ihmisiä siinä vissiin. Taidan jo epäillä sitäkin, että kun tämä nykyisin, kun päivittäin jossakin lukee, että se ja se on masentunut, niin ajattelin, että olenko minä tuon kaiken aiheuttanut. Tuliko tästä tämmöinen kulkutauti? Anne Mattson, kerro sinä sitten, millä tavalla tämä sinun työsi yhteistyössä Tellervo Koiviston kanssa sujui. Miten teillä kontakti syntyi ja miten pääsit sitten eteenpäin tutkimalla todellakin paljon arkistoja ja saamalla nämä ihanat perhevalokuvat vielä tähän kirjaan mukaan. Miten te tulitte toimeen keskenänne ja oliko sulla näin hauskaa Tellervo kanssa kuin yleisöllä nyt? No, meidän tapaamiset järjestyi siis aina Koivistolla kotona. Tulin sinne mukana niin valtava määrä kysymyksiä, joita mä ajattelin, että mä haluan tänään
selvittää. Ja usein se sitten kysymykset lennosta vaihtui johonkin muuhun, mutta ihan tiukalla asialinjalla aina edettiin. Ja nämä oli semmoisia 2 tunnin sessioita, kun me istuttiin. Mä hakkasin tietokonetta ja kyselin ja nauhuri pyöri siinä samalla. Ja 2 tuntia nyt on ylipäätään semmoinen maksimiaika, mitä kukaan jaksaa. Ja aika raskaitahan ne oli. Väännettiin ja käännettiin joitakin vanhoja asioita. Mä pelkään, että siinä alussa Tellervo Koivisto ehkä ihmetteli, että miksi se kyselee koko ajan jotain tontin rakennuskaavaa tai jotain ikivanhoja sukulaisjuttuja ja kun voisi puhua politiikkaa. Mutta mä halusin lähteä näistä sukujuurista ja etsiä tätä tällaista niin kuin kodin merkitystä. Ja sinnikkäästi sitten aina etenin näiden mun kysymysten varassa. Ja sen perusteella, mitä sain tietää, niin sitten jatkoin työtä arkistossa ja muualla. Ja sitten taas jonkun kuukauden päästä soitin, että sopiiko nyt tulla taas. Ja näin tämä jatkuu tämmöinen niin kuin spiraalin muotoisena prosessina. Telle, kysyikö Anne koskaan mitään sopimattomia? Ei, mutta mulle tässä tuli sopimattomia ajatuksia, kun minä tätä kohdalla. Tuli mieleen tästä meidän silloisesta suhteesta, että sen ehkä tai vertaus tuli, miten Mauno Koivisto kuvaa käyntiään Tamminiemessä Kekkosta tapaamassa. Ja muun muassa sillä tavalla, että hänestä tuntui, että heidän tapaamisensa jälkeen niin Kekkonen oli sen näköinen, että ajatteli, että noita vaikeuksia ei olisikaan, jos ei tota miestä olisi täällä. Eli toisin sanoen kirjaakaan ei olisi, ellei tuossa kyselisi koko ajan. Aivan oikein. Mutta sitten yksi jännittävä asia tästä kirjasta, jota en tiennyt, oli sitten se, kun suostuit ja lähdit kansanedustajaehdokkaaksi ja sitten kansanedustajaksi vuoden 1972 vaaleissa. Ja aika hauskasti Anne Mattson kirjoittaa, että tutustuit poliittisiin juoniin sillä tavalla, että kirjassa kerrotaan, että tämä, joka tämän idean keksi, oli kirjailija, toimittaja Arvo Salo. Ja hän sinua sitten pyysi vielä sillä tavalla, että oli 2 tunnissa päätettävä juu tai ei. Mauno Koivisto ei ollut kotona ja sinä teit tämän päätöksen sitten ihan todellakin itse ja itsenäisesti neuvottelematta esimerkiksi aviomiehesi kanssa. Mutta se, mikä sitten kävi ilmi, että siinä oli sitten myöskin jonkinnäköinen poliittinen juoni. Arvo Salo halusi Helsinkiin toisen ehdokkaan, koska hän ei halunnut, että Kaarina Suonio menisi Alppilasta läpi. Ja näin ollen sinä sitten sait aivan järisyttävän äänivyöryn tässä. Pääsiköhän Kaarina silloin sitten ollenkaan, en muista nyt tässä. Mutta näinkö se kävi ja mitä se vaati sinulta? Mitäs Mauno sanoi, kun tuli kotiin ja kuuli tästä? Sanoi, että aijaa, no kyllä minäkin voisin, muista oliko ne euroja vai Markko, minäkin voisin nyt 100 euroa antaa vaalirahaa. Hyvä, Markko. Taisivat olla markkoja vielä silloin, kyllä. Muistatko sinä, Anne Mattson, pääsikö Kaarina Suonio sitten vai kuuluiko se tietämyksesi piiriin? Eturivi muistaa. Pääsi! Hyvä! Takarivi.
sylvään yleisöön ja tähän vanhan kirjallisuuden yleisöön voi aina luottaa. Täällä on aina joku, joka tietää. Se on loistavaa. No hyvä. Niitä ääniä, tuliko niitä 22 000 tai jotain siihen tyyliin? 15 000. 15 000 ääntä. Se on kyllä aika komeasti tuota. Missäköhän, jaa, missäköhän mahtaisi olla syy tai vika tai ansio? Mitä sanoisit? Miksi tuota, kun Anne Mattson kertoo kirjassaan, että sinun tämä brosyyrisi, vaalibrosyyri, joita silloin oli, niin siinä oli valokuva, joka oli sitten otettu Eeva-lehdestä ja eikä siitä ollut kysytty mitään lupaakaan. Ja sitten oli toinen kuva, jossa keskustelet naapurirouvan kanssa ja hän joutui sitten ikään kuin demarien vaalimainokseen tietämättään. Ei nostanut siitä meteliä, mutta vähän niin kuin silleen kotikutoisesti tehtynä, että hämmästyitkö tästä äänimäärästä? No, ehkä ne äänet tuli juuri sen takia, että se mainos oli ihan kotikutoinen ja kuva oli ihan hyvää. Ja kuva oli erinomainen ja tuli myös kirjan kanteen. Niin, joo, kyllä. Ja niin se on tässä. Ja minä markkinoin tätä ensimmäinen ja melkein ainoa vaalitilaisuus oli, kun sanottiin, että menee Pitäjämäen työväentalolle. Ja minä menin omalla autolla ja kun olin kysynyt, että missä se Pitäjämäen työväentalo on, siellä Pitäjämäen, no kysyin, niin kyllä se sieltä. Ja minä menin ja avasin auton oventa ja veivasin ikkunaa ohikulkijoita, missä no ei kukaan tiedä. Mä poikkesin bensa-asemalle ja yhteen toisenpä kerran olin nojassakin. Ja sitten no, loppujen lopuksi, kun semmoista ei sitten vaan kukaan ei tiennyt, että semmoista ylimalkaan on siellä, niin sitten ajoin bensa-asemalla ja sanoin, että tilakkaa mulle taksi. Ja menin siihen taksiin ja sanoin, että Pitäjämäen työväentalolle. Ja taksin kuljettaja lähti mukavasti niin kuin olisi tiennyt, mutta eihän hän tiennyt. Ja kävi kysymässä sitten siitä samasta kioskista, missä mä olin jo kertaalleen kysynyt. Ja kun hän tuli, niin hän istui varmasti siihen ratin viereen ja lähti ajamaan. Ja mä sanoin, tiesikö ne siellä sitten? No juu, mä näin, että siinä oli tuttu paikallinen taksikuljettaja siinä vieressä seisoo, niin minä kysyin häneltä ja hän sitten sanoi, että siellähän se on ja olihan se siellä sitten puitten takana yhdellä mäellä. Mutta mä olin tunnin myöhässä ja menin siihen huoneeseen, missä oli vain yksi ainoa tila ja siinä oli vaatenaulakko ja minä hikisenä sitten otin takin pois päältä ja sitten olin ottamassa lakkia ja kunnes sitten huomasin, että se oli perukki. No niin, siinä nyt kuulitte, että jos teillä on taipumuksia lähteä kansanedustajaehdokkaaksi, niin käyttäkää samaa konstia, varmasti pääsette läpi. No siellä oli noin 15 korkeintaan vanhempaa miestä ja minä luulen, että ne kaikki äänesti minua. Tellervo Koivisto, kun sitten sait tämän kirjan käsikirjoituksen tai lopullisen tai melkein lopullisen käsisi, niin mikä oli mielipiteesi tai reaktiosi? Tunnistitko itsesi? Oletko tässä kirjassa? No,
ainakin kaikki olen niin oleellinen, että on se mukava, kun on elämäkerta valmiiksi kirjoitettu, niin tässä nyt niin kun tämä on jo elämäkerran ulkopuolesta elämä, että voi olla ihan vapaana. Tätä voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, eikö niin, mutta ankara kello käy ja tämä vapaa herratar on nyt varmaan päästettävä kohta vapaalle. Mä kerron teille vielä, että tuossa oviaukon kohdalla siellä on tätä kirjaa ostettavana. Tellervo Koivisto on signeerannut, kirjoittanut nimensä niihin kirjoihin, että ihan tuosta kun menette ulos, niin siitä oikealla tämä ikään kuin tiedoksi. Suuremmoiset kiitokset sekä Tellervo Koivistolle että Anne Mattssonille ja sitten ihanalle Sylvään yleisölle. Kyllä täällä on hauskaa. Kiitos.